No niin, terve ja tervetuloa kuuntelemaan viimeisimpiä kuulumisia Leppävaara-alueelta. Eli tässä on tosiaan projektijohtaja Mika Rantala. Olen tässä aluksi esittelemässä Leppävaaran yleisiä tulevaisuuden näkymiä ja kehittämisperiaatteita, ja sitten omaa puheenvuoron jälkeen niin aluearkkitehti Tiina Piironen kertoo sitten ajankohtaisista kaavoista. Espoo on jaettu 7 suuralueeseen, joista Leppävaara on asukasluvultaan suurin. Ja kiivasta on ollut kehitys viime aikoina Leppävaarassa. Meillä on ollut tällainen asukaslukuennuste, mikä näkyy tässä kuvan vasemmassa alalaidassa. Hivenen jopa jo vanhentunutta tietoa, eli vuoden 2022 lopulla meillä oli liki 77 000 asukasta Leppävaarassa, ja aiempien ennusteiden mukaan 100 000 menisi rikki vuonna 2050, mutta nyt kun on ollut näinkin paljon vauhtia nopeusmittarissa, niin nyt näyttää hyvinkin todennäköiseltä siltä, että 100 000 asukasta Leppävaaran suuralueella menee jo rikki vuonna 2040. Jos sitten tarkastellaan ja suhteutetaan vähän muun maan kehitykseen ja isompien kaupunkien asukasluvun kehitykseen, niin jos Leppävaara olisi itsenäinen kaupunki, niin se olisi tällä hetkellä tuolla Joensuun ja Lappeenrannan välissä, ja vuonna 2040 jo sitten 10 suurimman kaupungin joukossa niin kuin itsenäisenä kaupunkina. Sellaisia itsenäisyystavoitteita ei nyt toistaiseksi Leppävaaran osalta ole vielä tiedossa, mutta ehkä niin kuin enemmänkin tämä kokonaisuus viestii sitä tiettyä karua tosiasiaa, että väestö vaan keskittyy näihin meidän kasvukeskuksiin, ja niitä on itse asiassa aika harvalukuinen joukko, jotka vahvasti kasvaa. Ja Espoo on kyllä tosiaan ollut tässä viime vuosina yksi voimakkaimmin kasvavista kaupungeista. Leppävaaralla on ollut suhteellisen hyvä asetelma tässä kilpajuoksussa asukkaista ja yrityksistä, ja se pohjautuu tähän liikenteelliseen saavutettavuuteen. Eli jo silloin, kun vaikka nyt hirveästi tykkää aina palata tähän Maximarkettiin, mutta siinä on ollut syynsä, että minkä takia Maximarketti on sijainnut siinä, kun se on sijainnut, eli se on ollut tosiaan Rantaradan ja Kehä Ykkösen ja Turun väylän saumakohdassa ja ollut vetovoimainen kaupan paikka, ja siitähän sitten tosiaan on alkanut 2000-luvulla Etelä-Leppävaaran voimakkaan rakentamisen myötä sitten tämä Leppävaaran kasvu, ja tällä hetkellä meillä on myös vireillä useita raidehankkeita, jotka tukevat tätä Leppävaaran vetovoimaa. Kuvassa näkyy punainen helminauha, se kuvastaa Raidejokeria, jonka liikennöinti alkaa tosiaan nyt 21. päivä lokakuuta. Ja sen lisäksi meillä näkyy tuossa kuvan vasemmassa yläkulmassa tuon Rantaradan rinnalla kulkee tummempi vihreä katkoviiva, niin kuvastaa Espoon kaupunkiratahanketta, jonka rakentaminen tämän hetken käsityksen mukaan käynnistyy sitten keväällä 2024, eli ensi vuoden keväällä. Tässä on kyllä tällaisia vahvoja elementtejä, jotka liikenteellisiä elementtejä, jotka tukevat tätä Leppävaaran saavutettavuutta, ja ehkä myös, tai ei ehkä, vaan lisää selkeästi tätä palvelukysyntää Leppävaaran keskuksessa. Kaupunkirata syöttää Kauklahdesta saakka itäänpäin asiakasvirtoja, ja Leppävaarahan on niin kuin tässä kaupunkiradan läntisellä tai kaupunkiradan osuudella selkeästi se suurin kaupallinen keskittymä, toki sitten Pasila lähempänä Helsingin keskustaa, mutta lännestä saavuttaessa niin se suurin kaupallinen keskittymä. Ja sama on sitten taas toisaalta tätä Raidejokerin osalta, eli kyllä sitä joutuu sitten ajelemaan sinne itäkeskukseen saakka, sinne itäänpäin, että löytää samanlaisen palvelukeskittymän. Eli näin kokonaisuutena niin voi nähdä, että Leppävaaran palvelukysyntä vahvasti kasvaa, ja ehkä niin kuin rooli työpaikkakeskittymänäkin myös niin kuin lisääntyy. Raidejokerilla on semmoinen hieno lisä vielä tässä Leppävaarassa, että se kytkee Leppävaaraan sitten myös länsimetroon.
Suunnittelupöydällä on ollut myös tämä seuraava Raide-Jokeri-hanke, tai Raide-Jokeri 2, ehkä sitä sillä nimellä voi kutsua. Tämä on vielä, tästä ei ole olemassa virallisia päätöksiä, mutta tämä on yksi niistä vakavimmin harkituista seuraavista raideyhteyksistä, mitä Espoossa tutkitaan. Eli ajatuksena, että Matinkylästä Suurpellon ja Keran kautta olisi sitten poikittaisyhteys Leppävaaraan ja parhaimmillaan sitten kaupunkien rajat ja kaupungit yhdistävä yhteys sitten Leppävaarasta Myyrmäkeen. No, tätä jäädään vielä odottelemaan, mutta ainakin tässä tosiaan erinäköisiä liikenteellisiä työkaluja on kehittää Leppävaaraa jatkossakin erittäin potentiaaliseksi ja vielä vetovoimaisemmaksi keskukseksi. Sitten jos tarkastellaan näitä liiketilojen määrää, tässä on vertailu Espoon kaupunkikeskusten välillä, niin Leppävaarassa on selvitysten mukaan kaikista eniten liiketilaa, eli punaisella näkyy kaupan liiketilat, keltaisella kahvilat ja ravintolat ja sinisellä arkipäivänä, ainoastaan arkipäivissä olevat liiketilat ja sitten harmaalla on tyhjät liiketilat. Ja Leppävaara, pilari on tuossa toisena vasemmalta. Ja sitten siinä on erikseen vielä oikeassa reunassa nämä kaupan keskittymät, vähän niin kuin retail park-henkiset alueet. Sitten jos samaa asiaa tutkitaan tällaisen vetovoimakarttana, keskellä olevassa kartassa näkyy näiden liiketilojen sijainti. Ja sen rinnalla on vielä tämmöinen vetovoimakartta, mikä osoittaa, että mitä punaisempi alue on, niin sitä enemmän siihen on keskittyneenä näitä liiketiloja. Ja kuinka ollakaan, niin Leppävaarassahan se suurin painopiste näiden liiketilojen osalta keskittyy Sellon kauppakeskukseen, mutta voidaan havainnoida myös, että radan pohjoispuolella on merkittävä määrä liiketiloja ja palveluita. Ehkä siinä kun Leppävaaran näkökulmasta, niin se haaste on nimenomaan se, että mitä tämä vetovoimakarttakin kertoo, että siinä on Turun tie ja rantarata, joka voimakkaasti jakaa sitten tai luo tätä Pohjois-Leppävaaran ja Etelä-Leppävaaran jakautuneisuutta. Ja tämä on sellainen asia, mikä on ehkä yksi tärkeimmistä asioista tulevaisuudessa, että mitä koitetaan tätä estevaikutusta poistaa. Ja tähän liittyy tosiaan se Leppävaaran keskuksen käynnissä oleva arkkitehtikilpailu. Toinen, mikä on huomioarvoinen asia, niin Leppävaarassa on erittäin paljon, taitaa olla eniten näitä kivijalkaliiketiloja. Se on sellainen hyvä pohja lähteä kehittämään tätä dynaamista ja vetovoimasta kaupunkiympäristöä, että hyvin tunnistetaan, että se on sellainen, mitä asukkaat paljon toivoo. Ja sanotaan, että edellytyksenä on myös se, että meillä on tarpeeksi paljon sitä asukaspohjaa ja asukkaita tässä keskustan läheisyydessä siten, että niillä palveluilla myös löytyy kysyntää. Eli siltä osin tilanne halutaan nyt vähintäänkin säilyttää, mutta ehdottomasti tavoitteena on kehittää Leppävaaran keskuksesta yhtenäinen ja entistä urbaanimpi keskusta-alue, missä on tosiaan paikkoja oleskella ja viihtyä. Tässä on esitys Espoon työpaikoista. Eli oikeastaan tässä taitaa piirakan koko kuvastaa se, että kuinka suuri sen suuralueen työpaikkaomavaraisuus on. Suur-Tapiolassa, mukaan lukien Otaniemi ja Keilaniemi, niin on tunnistettu, että on se kaikista suurin työpaikkakeskittymä Espoossa. Leppävaara tulee hyvänä kakkosena, mutta siinä on selkeä ero tuossa työpaikkaomavaraisuudessa. Se toki myös heijastelee osin sitä, että Suur-Leppävaarassa on huomattavasti enemmän asukkaita kuin Suur-Tapiolassa. Mutta kokonaisuudessaan niin voidaan nähdä, että Espoossa vetovoimaiset toimitila-alueet sijoittuu pääosin tuohon Kehä Ykkösen varteen, eli tosiaan sieltä Keilaniemestä sitten Leppävaaraan. Leppävaarassa on ollut
17 200 työpaikkaa marraskuussa, ja tämä tosiaan tarkoittaa Kanta-Leppävaaraa, että Suur-Leppävaarassa on kokonaisuudessaan sitten vajaa 60 000 työpaikkaa. Ja sitten jos huomioidaan tällainen selvitys, missä on tutkittu työpaikan vaihdoksia pääkaupunkiseudulla yhteensä 57 000 kappaletta, niin tämän selvityksen mukaan 60% työpaikan vaihdoksesta tapahtuu alle 6 kilometrin säteellä, maksimi 5-6 kilometrin säteellä. Ja tämä on hyvin niin kuin mielenkiintoinen lähtökohta tarkastella Leppävaaran sijoittumista tässä pääkaupunkiseudun rakenteessa. Eli nyt jos tiedetään, että puolet korkean teknologian työpaikoista sijaitsee Laajalahden luoteispuolella, niin kuin vähän puolikuun muotoisessa kaaressa, alkaen Pitäjänmäeltä, sitten Leppävaara, tämän jälkeen sitten Otaniemi ja Keilaniemi, niin tosiaan tällä sektorilla sijaitsee 1/4 kaikista informaatio- ja teknologia-alan työpaikoista. Ja tämän lisäksi, kun huomioidaan Nokia Campus Kerassa, niin tästä muodostuu hyvinkin yhtenäinen työpaikka-alue, joka mahtuu siihen 5 kilometrin säteen sisään. Tämä on ehkä tähän saakka ollut enemmänkin sellainen, että nice to know, kiva juttu, mutta se mikä tämän tekee nyt jatkossa merkittäväksi on tuo Raide-Jokeri-yhteys, joka sitoo sitten tämän työpaikka-alue, korkean teknologian työpaikka-alue keskittymään raiteella toisiinsa ja muodostaa ihan fyysisesti toisiinsa sidotun työpaikkakeskittymän. Ja jos nyt sitten vielä tätä aluetta tarkastellaan niin kuin palvelukysyntämielessä tai palvelutarjontamielessä, niin kyllä Leppävaaran keskus on sitten tämän korkean teknologian työpaikkakeskittymän selkeästi suurin palvelukeskus. Tämä ehkä tukee myös sitä näkemystä, että Leppävaaran keskus pysyy hyvinkin vetovoimaisena myös tulevaisuudessa. Tuossa tarkasteltiin nyt joukkoliikenteen saavutettavuuden paranemista ja sitten työpaikkanäkökulmaa. Tässä on kaavio vuodesta 2017, että miten asuntorakentaminen huoneistomäärien suhteen on jakautunut Espoossa. Ja tämäkin kuvaa ja vahvistaa sitä, että Leppävaara on viime vuosina kasvanut tosi voimakkaasti, että Leppävaarassa vuositasolla se vuotuinen valmistuvien asuntojen määrä on ollut siellä 1000 ja 2000 välissä, kun muualla se on pääosin ollut sitten siellä 500 ja 1000 välissä tai jopa sitten toki 0 ja 500 välissä riippuen nyt toki vähän alueesta ja alueen sijainnista. Tämä on varmaan sellainen asia, joka tulevaisuudessa tulee tasaantumaan, mutta toki kun huomioidaan, että tuossa on tuo Suurpelto-Kera omana kaaviona ja jos näin Suur-Leppävaarasta puhutaan, niin nuo Keran tulevat kerrosneliöt on niin kuin kasvattamassa kyllä sitä se Suur-Leppävaaran asukaslukua, niin se 100 000 asukasta eli noin 24 000, 23 000 nykytilanteeseen verrattuna, niin vaikuttaa täysin realistiselta tavoitteelta. Tähän hivenen jo viittasinkin, eli tähän Leppävaaran haasteisiin, eli niin siinä usein käy kuin monessa muussakin asiassa, että se paras vahvuus on sitten samalla se suuri heikkous, ja näinhän se Leppävaarassakin on, eli se, että meillä on nämä valtaväylät, jotka syöttää todella tehokkaasti asiakkaita ja autoilijoita Leppävaaran keskukseen, niin vastaavasti niin ne kyllä rikkoo tätä kaupunkirakennetta ja jakavat sitä voimakkaasti. Ja kuten viittasin, niin meillä on tosiaan käynnissä tämä kansainvälinen 2-vaiheinen ideakilpailu. Käynnistyi vuosi sitten syksyllä. Se on 2-vaiheinen ja ensimmäinen vaihe päättyi nyt tuossa helmi-maaliskuun vaihteessa. Ja me saatiin tosi hienosti 56 ehdotusta. Ja ne asetettiin nähtäville sitten
verkkoon ja tosiaan yleisö pääsi sitten peukuttamaan ja jakamaan kommentteja näistä. Ja kiitos kaikille osallistuneille. Siellä oli tosiaan niin kuin yhteenlaskien liki 3500 kommenttia tai peukutusta. Ja saatiin tosi niin kuin hyödyllisiä ja asiantuntevia kommentteja nimenomaan tuolla kommenttiosiossa, joka sitten vietiin tuomaristolle tiedoksi ja se tuli huomioitua sitten tässä arvioinnissa. Ja toiseen vaiheeseen valittiin nyt 5 ehdotusta ja samanlainen järjestely on tarkoitus sitten hoitaa tuossa tämän vuoden lopulla. Eli nyt sitten kun näitä 5 ehdotusta jatkojalostetaan ja tarkennetaan, niin sen jälkeen ne asetetaan sitten taas yleisölle nähtäviksi ennen sitä tuomarointia. Ja samalla lailla kuin ensimmäisessä vaiheessa, niin järjestetään vielä ihan fyysinen esittelytilaisuus, missä tuomariston arkkihehti ammattijäsenet käy läpi nämä ehdotukset ja niiden tarkemman sisällön. Eli ja ihan sillä, että se voi olla joillekin ihan mukavakin, että joku niitä vähän kertoo, että minkälaisia eroja näissä suunnitelmissa sitten ammattijäsenet näkee. Mutta tässäkin on tosiaan tavoitteena se, että tämä pyritään tekemään mahdollisimman avoimesti ja otetaan asukkaita niin paljon mukaan kuin tällaisessa kilpailuformaatissa se on mahdollista. Merkittäviä asioita on myös Leppävaaran kampushanke. Eli sen tausta on siinä, että kuvan alareunassa oleva katkoviiva osoittaa edesmennyttä Metropolian ammattikorkeakoulun rakennusta, joka on jouduttu purkamaan rakennusvirheistä johtuen. Ja samoin pohjoispuolella on Leppävaaran lukio, joka sekin on purettu. Nyt nämä molemmat toiminnot on väistössä Nokia Karaportti kampuksella. Ja vuoteen 2030 mennessä niin nämä toiminnot on tarkoitus palauttaa sitten Leppävaaraan. Ja alustavien selvitysten perusteella niin parhaimmaksi sijainniksi on valikoitunut sitten Laurea ammattikorkeakoulun kampuskeskittymä, eli tuossa, en ole varmaan näkyykö meikäläisen hiirtä, mutta tässä on tosiaan Laurea ja sitten tässä niin kuin sisäpihan vastaisella puolella työväenopisto, vaan Kelloseppäkoulu, ja työväenopisto on sitten tässä Nuolen kohdassa, ylemmän Nuolen päätteen kohdassa. Ja ajatus on se, että tämä työväenopisto, joka on ollut jo toistakymmentä vuotta tyhjillään, niin tästä voitaisiin purkaa ja siihen voitaisiin tehdä sitten hallittu laajennus siten, että tämä espoolaisten arkkihehtien Timo ja Tuomo Suomalaisen suunnittelema kampusalue saisi uuden ja vielä hienomman elämän, mitä se tällä hetkellä on. Ja Leppävaaraan syntyisi sitten tämmöinen noin 5000 opiskelijan kampusalue ja se olisi sinällään tosi hieno juttu. Alustavasti kaikki osapuolet ovat näyttäneet vähintäänkin vaaleanvihreää valoa, mutta kaavoitus on nyt käynnistymässä ja varmasti vaatii vielä jatkoneuvotteluita sitten eri osapuolien kanssa. Tässä on tämmöinen alustava havainnekuva siitä laajennuksesta sinne urheilupuiston suuntaan ja tässä on myös hyvä tunnistaa sitten tämä uuden yleisurheilu kautta monitoimihallin kameleonttinen rooli, eli siinä vaiheessa kun kuva oikeassa alakulmassa näkyvä Laurea ammattikorkeakoulun kampusta lähdetään laajentamaan, niin näihin toimintoihin kautta lukion tiloihin ei tarvitse toteuttaa liikuntatiloja, koska ne pystyy kaikilta osin tukeutumaan sitten tähän kameleontteniin. Ja täytyy nostaa hattua ja vielä lausua erityinen kiitos Luken Gröndal UF:lle, nuorisoseuralle, joka niin kuin yleishyödyllisenä toimijana on saanut ponnistettua ja saanut aikaiseksi tuon kameleonttenin monitoimihallin. Se on tosi mahtava. Se itse asiassa yllättävän nätisti omasta mielestä ainakin istuu siihen urheilupuiston lähiympäristöön, mutta kun sisällä käy, niin ymmärtää, että kuinka valtava se halli on. Ja sitä ei kerralla edes pysty hahmottamaan, koska siellä on sitten useampia eri osioita. Mutta tässä näkyy nyt tämä sisäjuoksurata, eli niin sanottu pääsali ehkä, kallistetut kaarteet ja täyttää sitten sisäurheilu kisojen, on sitten EM- tai MM-kisojen vaatimustason ja toki SM-kisat ja näitä sisäjuoksuratoja, mitkä täyttää hallikilpailun vaatimukset, niitä on ainoastaan 4 kappaletta Suomessa.
Eli pääkaupunkiseudulta löytyy itäisestä Helsingistä eli Myllypurosta, liikuntamyllystä vastaava. Sitten seuraavaksi lähi onkin jo Jyväskylässä ja Kuortaneella, eli kyllä niin kuin läntisellä pääkaupunkiseudulla nyt merkittävästi paranee nämä yleisurheiluharjoitteluolosuhteet, etenkin niin kuin talvikaudella. Ja täällähän järjestettiin nyt sitten heinäkuussa myös nämä alle 23-vuotiaiden yleisurheilu EM-kisat ja käsittääkseni meni tosi hienosti ja taisi Suomikin saada ihan komeen mitalisaaliin. Tässä tarkastellaan nyt vähän isommassa perspektiivissä tätä Leppävaaran kokonaisuutta ja mennään jo tuonne Helsinginkin puolelle. Nyt kuvan vasemmassa yläkulmassa näkyy Leppävaaran urheilupuisto, mikäli äsken tähtäimessä. Leppävaaran raitti on tosiaan perusparannettu sinne asemalle saakka ja samoin tämä Leppävaaran raitti, joka nyt ei ehkä kartoissa sillä nimellä kulje asemasta niin kuin länteen, mutta ehkä se niin kuin sanotaan niin kuin ainakin tavoitteellisena tai projektinimenä Leppävaaran raittia voi käyttää myös täällä Kehä Ykkösen itäpuolella. Alkaa pikkuhiljaa hahmottumaan tuon Hatsinapuiston rakentamisen myötä, mutta ajatus on ollut, että syntyy tällainen niin kuin pääjalankulkupromenaadi, joka sitoo Leppävaaran urheilupuiston sitten Vermon sitten tälle harraste kautta viheralueeseen. Ja ehkä se, mikä on niin kuin omasta mielestä erittäin mielenkiintoista, on tämä Vermon ja Talin muodostama viheraluekokonaisuus, mikä pitää sisällään useita eri harraste- ja vapaa-ajan kokonaisuuksia. Eli tässä osin niin kuin Helminauha mainitsi, voidaan sitoa toisiinsa Vermon ravirata ja siellä olevat tapahtumat. Sen jälkeen noustaan Talin huipulle ja siellä on sitten Suomen ykkös frisbeegolf-rata. Sitten Helsingin puolelle kun siirrytään, niin on tosiaan Talin golfkenttä kartanoineen ja Talin siirtolapuutarha ja liikuntapuisto, tenniskeskus ja Talin keilahalli. Tämä on niin kuin hyvin merkittävä palvelukokonaisuus, jota ei ole tähän mennessä ehkä nähty tämmöisenä kokonaisuutena, vaan enemmänkin hajanaisena alueena. Mutta itse toivoisin ainakin, että kun Vermon kohtaloa tässä mietitään, niin tutkittaisiin myös tätä näkökulmaa, että kuinka merkittävä virkistysalue ja harrastealue tämä kokonaisuus on. Tähän liittyy myös vielä tuo Espoon rantaraitti, joka on sitten tulevaisuudessa kytkeytyy myös Leppävaaraan, eli kiertää tosiaan Laajalahden länsireunaa ja Iso-Huopalahden kulmauksessa liittyy sitten tähän Leppävaaran raittiin ja näin Espoon rantaraitistakin niin saadaan vielä entistä mielenkiintoisempi kokonaisuus. No Vermo sinällään on aika mielenkiintoinen kysymys. Meillä on yleiskaavan laadinta käynnissä. Siinä jollain tavalla varmaan Espookin on pakotettu ottamaan kantaa Vermon raviradan tulevaisuuteen. Sinällään niin kuin itse henkilökohtaisesti näen, että on tosi hieno juttu, että Leppävaarassa sijaitsee Suomen pääravirata. Toki olisi hienoa, että se tapahtuman tarjonta niin voisi monipuolistua ja erinäköisiä selvityksiä ravirata on tehnytkin ja potentiaalia on, eli kuva havainnollistaa Vermon raviradan kokoa. Eli siellä on Helsingin Olympiastadion survottuna sisäkehään ja niitä taitaisi mennä 3 kappaletta tuohon raviradan sisuksiin. Se, mikä tästä raviradasta tekee tosi mielenkiintoisen niin kuin näin tapahtumien kannalta, on nimenomaan tämä raidejokeri. Eli raidejokerin pysäkithän löytyy oikeastaan nyt, taitaa jäädä justiinsa kuva-alueen niin kuin ulkoreunalle, mutta kutakuinkin tässä kuvan vasemmassa laidassa ja sitten tässä niin kuin oikeassa yläkulmassa on pysäkit, eli ravirata on saavutettavissa raidejokerilla niin kuin kummastakin suunnasta ja samoin niin kuin kuvan yläreunaan jää sitten Mäkkylän juna-asema, eli käytännössä pääkaupunkiseudulla ei ole yhtään toista vastaavaa Kehä Ykkösen sisäpuolella sijaitsevaa yhtenäistä kenttäaluetta, joka voisi sitten mahdollistaa suurkonsertit
luokkaa Madonna Jätkäsaaressa, oliko se 2007, mutta tämän tyyppisiä tapahtumia. Mutta tämä on toki sellainen asia, että tässä täytyy kysyä vähän lupaa Helsingiltäkin. Helsinki omistaa maa-alueita. Toki nämä on Raviradan omia strategisia päätöksiä, mutta näin projektinjohtajan näkökulmasta tavoitellaan tällaista hyvin monipuolista ja sekoittunutta kaupunkirakennetta tosiaan, missä löytyy palveluita ja lähietäisyydeltä, niin tämä olisi tosi hieno lisä. Asukasyhteistyö on sellainen asia, mitä Leppävaarassa on pyritty niin kuin vaalimaan ja kehittämään. Tässä on lyhyesti muutamia esimerkkejä tästä asukasyhteistyöstä ja etenkin Leppävaara-seura on ollut tosi hyvä yhteistyökumppani ja palkitseva, että tuntuu, että on pystytty muodostamaan tämmöinen luottamuksellinen suhde ja on niin kuin erinäisiä hankkeita voitu kehittää hyvässä yhteistyöhengessä. Tosiaan tämä aseman pintasaneeraus, siitä on jo jokunen vuosi aikaa, mutta siinäkin konsultoitiin Leppävaara-seuraa ja siinä taisi olla myös mukana koululaisia tuolta Viherlaaksosta, jotka ideoi sitten tätä Leppävaaran asematunnelin ilmettä. Se oli ehkä tämmöinen niin kuin päänavaus. No sitten toinen, mikä tekee mieli mainita, on tämä Rakkauden tunneli, eli Alberkan portin alikulku Leppävaarakadun alla. Kaikki ei välttämättä tiedä, mutta nyt syyskeleillä niin tämä on oikeasti tosi mahtava ja hieno. Eli tämä oli sellainen, mistä tuli asukkailta toiveita, että voisiko tätä tunnelia jollain tavalla kehittää, että saada edes sinne sitten jotain hallittuja graffiteja tai jotain muuta vastaavaa, ja sitten järjestettiin katutaidekilpailu, ja vahingossa sitten saatiin näin upea ehdotus, ja tosiaan, jos ei vielä tuolla ole käynyt, niin kannattaa rouvan tai herran kanssa käsikynkässä käydä ihastelemassa valoloistoa. Leppävaaran raitin perusparannus tuli tuossa mainittua, eli se valmistui tässä viime kesänä. Se oli semmoinen tiivis paketti, jota kehitettiin niin kuin sisällöllisesti Leppävaara-seuran kanssa. Nyt kun kaupungilla oli tässä edellinen konsultti, niin kaupunginohjauksessa tässä oli käymässä valitettava virhe, jos nyt voi niin sanoa, mutta tämä Ruusupuisto, niin se oli jäämässä pois. Siinä on kaupungille ehkä myös vähän haasteita ehkä se ylläpidon osalta. Ja siinä vaiheessa Leppävaara-seura tuli hätiin ja muistutteli, että tämä on tosi tärkeä kokonaisuus leppävaaralaisille ja ylpeyden aihe. Ja tosiaan sitten Leppävaara-seura vielä sitoutui sitten tällaisen niin kuin kummina ylläpitämään tätä Ruusupuistoa ja lopputulos on aivan mahtavaa, että tämä on tosi hieno yhteistyötulos. Samahenkiseen asiaan liittyen, niin muistuttaisin nyt tästä Alberkan Näsbladin kirsikkapuistosta, kirsikkapuupuistosta. Eli tässä on nyt sellainen valitettava tilanne, että nämä nykyiset puut on nyt niin huonokuntoisia, että ne joudutaan uusimaan. Ja tässä on myös sitten vuorovaikutettu asukkaiden kanssa, että miten tämän kokonaisuuden kanssa tulisi menetellä. Eli uusitaanko puita sitten niin kuin yksitellen sieltä täältä vai onko se niin kuin sitten kuitenkin, että purraa hammasta ja kaadetaan kaikki kerrallaan siten, että saadaan myös mahdollisimman nopeasti se uusi eheä kokonaisuus. Ja tässä on nyt päädytty tämän asukaskyselyn perusteella siihen, että tämä Ruusupuisto uusitaan kerralla. Ja noin 2 viikon päästä, nyt kun tätä höpöttäessä päivämäärä on 4. päivä lokakuuta, niin muutaman viikon päästä niin tämä Ruusupuiston kaikki kirsikkapuut kaadetaan ja istutetaan uudet. Mutta käsittääkseni on arvioitu, että ensi kesänä niin kuitenkin puut saattaisi jo kukkia ja viimeistään sitten vuoden 2025 kesällä niin Ruusupuisto olisi sitten jo melkein täydessä loistossaan. Toivotaan näin. Tästä vuorovaikutuksesta vielä muutama sana, eli on tällainen Facebook-ryhmä kuin Tehtävä Leppävaarassa, jota itse hallinnoin, ja se on sellainen musta aika luonteva tapa viestiä ajankohtaisista asioista alueen asukkaille. Siellä taitaa olla noin 1 500 jäsentä, ja
Se tuntuu aika kivasti ja nimenomaan siellä voidaan käydä myös ihan avointa keskustelua sitten kaupungin tai erinäköistä kaupunkirakenteisiin liittyvistä isommista ja pienistä kysymyksistä. Ja siellä voi tosiaan kysyä asioita ja voi sitten aina ohjata sen eteenpäin siten, että asioihin saa vastauksen. Ja sama teema on ollut sitten näissä asukastapaamisissa. Nyt en enää muista kuinka monta vuotta, mutta kyllä niitä varmaan pian 5 vuotta on ollut jo. Eli ennen koronaa on sitten Leppävaara keskustan lähikuppiloissa on ollut sitten paikan päällä tavattavissa ja nyt korona-aikana tämä oli pääosin etätapahtuma, mutta nyt on tarkoitus, että tapaamiset voidaan sitten järjestää taas ihan livenä, mutta toki niin kuin se etämahdollisuus on siinä sitten rinnalla, että mikään ei estä sitä järjestämästä myös. No viimeisenä Diana, mulla on nyt tällainen ehkä yhteenveto näistä asioista, että nämä periaatteet ei ole nyt sellaiset missään päätöksenteossa niin kuin nuijitut, vaan ehkä enemmänkin niin kuin yhteenvetona tästä esityksestä ja näkökulmista. Eli ensisijaisen tärkeää on tämä keskustan elinvoima ja viihtyisyyden varmistaminen, eli nyt kun sitä voimakkaasti kehitetään, sitä tarvitsee kehittää, koska nimenomaan tämä joukkoliikenteen kasvu niin omasta mielestä edellyttää tätä joukkoliikenteen saavutettavuuden ja palvelutason kehittämistä, ja siihen tosiaan niin liittyy tämän keskustan niin pohjoispuolen voimakas uudistuminen, ja siinä olisi tärkeää, että siinä tulee huomioiduksi, että kyllä ne myös nykyasukkaat, mutta myös tosiaan se, että ne ratkaisut on sellaisia, jotka lisää tätä keskustan elinvoimaa ja vetovoimaa. No joo, sitten hyppäsinkin jo tuohon, että tosiaan tämä työpaikkojen vetovoima on erittäin tärkeää koko Espoolle, ja kuten mainittu, niin tällä hetkellä pääosa näistä työpaikoista Espoossa sijaitsee Leppävaara Keiläniemi-akselilla, niin meidän pitää huolta omasta työpaikka-omavaraisuudesta ja kehittää näitä meidän potentiaalisia työpaikkakeskittymiä siten, että ne on kilpailukykyisiä tässä pääkaupunkiseudulla. No sitten nykyisten asukkaiden näkökulmasta ja toki niin kuin uusienkin saamiseksi niin on erittäin tärkeää pitää huolta tästä niin kuin sekoittuneesta kaupunkirakenteesta, mikä mahdollistaa sitten niin sanotun, ja kliseessä ehkä 15 minuutin kaupungin, mutta omasta mielestä se on Leppävaarassa ihan niin kuin realismia tällä hetkellä, mutta nimenomaan, että ei kehitetä vaan sitä, keskitytä sitä työpaikkojen ja asuntomäärän lisäämiseen, vaan siinä rinnalla niin tarkastellaan myös sitä, että meillä on monipuolistuu millään vielä entisestään sitten nämä harrastajavapaa ja mahdollisuudet. Ja viimeisenä oli sitten vielä näkökulma siihen, että kukaanhan ei yksin tiedä kaikkea, vaan kyllä tämä yhdessä tekemistä on. Tämä on tosi monialaista tämä kaupunkikehittäminen ja siihen tarvitaan asukkaita ja ainoastaan sitten sellaisella niin kuin pitkäjänteisellä läsnäololla voidaan muodostaa sellainen molemminpuolinen luottamus, joka mahdollistaa sen, että voidaan käydä aitoa vuoropuhelua ja ainakin Leppävaarassa nyt omasta mielestä ihan hyvällä tiellä ollaan. Mutta hei, kiitoksia omasta osuudesta. Tällainen niin kuin yleisluontoinen pikakatsaus vähän Leppävaara rooliin tässä pääkaupunkiseudulla ja tämän jälkeen tosiaan Tiina Piironen Leppävaaran aluearkkitehti kaupunkisuunnittelukeskusta niin kertoo sitten ajankohtaisista kaavoista. Kiitos, moikka! Kiitos ja tervetuloa perehtymään Leppävaaran alueen kaavoitukseen. Ensinnäkin esittelen tiivistetysti asemakaavoitusta. Tässä kuvassa on esitettynä kaavoitusprosessi. Asemakaava ohjaa yksittäisen alueen, kuten korttelin tai tontin rakentamista ja käyttöä. Asemakaavassa määritellään alueen tuleva käyttö, mitä säilytetään, mitä saa rakentaa ja mihin ja millä tavalla. Kaavassa osoitetaan esimerkiksi rakennusten sijainti, koko ja käyttötarkoitus. Asemakaavoitus käynnistyy, kun maanomistaja hakee alueelle asemakaavaa tai asemakaavan muutosta, tai kun kaupunki käynnistää kaavoituksen maallaan. Kaavan vireille tulo tarkoittaa, että kaavaa aletaan valmistella.
Asukkailla ja muilla osallisilla on mahdollisuus osallistua asemakaavaprosessiin sen eri vaiheissa. Suunnitteluun vaikuttavat asukkaat, muut osalliset, maanomistajat ja viranomaiset. Suunnittelu on myös yhteistyötä päätöksenteon kanssa. Kaavan hyväksymisestä päättää luottamushenkilöt. Kaupunkisuunnittelulautakunta hyväksyy useimmat asemakaavan muutokset ja vaikutukseltaan vähäisemmät asemakaavat. Mikäli kaavaan liittyy maankäyttösopimus, kaavan hyväksyy kaupunginhallitus. Merkittävät asemakaavat ja asemakaavan muutokset etenevät valtuustoon hyväksyttäväksi. Kaavan hyväksymispäätöksestä tiedotetaan kaupungin verkkosivuilla. Suunnittelun tavoitteena on sovittaa yhteen maanomistajan kehittämistavoitteet, lähialueen asukkaiden näkemykset sekä lukuisat muut näkökulmat. Niitä on tässä kuvattuna. Näkökulmia ovat siis muun muassa palvelut ja elinvoima, liikenne ja liikkuminen, luonto ja virkistys, kaupunkikuva, kulttuuriarvot ja hyvin tärkeänä ihmisten hyvinvointi, ilmasto ja rakentamisen olosuhteet. Leppävaaran asemakaavoituksen suunnittelualue käsittää Leppävaaran, Lintuvaaran, Kilon, Karakallion, Viherlaakson ja Sepänkylän kaupunginosat. Laaksolahti ja Jupperi ovat kyllä osa Suur-Leppävaaraa, mutta kaavoituksessa ne kuuluvat Pohjois-Espooseen. Leppävaaran suunnittelutiimi koostuu monien eri alojen ammattilaisista, kuten arkkitehdeistä, insinööreistä, maisema-arkkitehdeistä, liikennesuunnittelijoista ja muista asiantuntijoista. Meidän työmme tavoitteena on varmistaa, että kaupunki on myös tulevaisuudessa hyvä paikka elää, tehdä töitä ja harjoittaa liiketoimintaa. Aina ei muuteta asemakaavaa, vaan kaupunkisuunnittelukeskuksessa käsitellään myös kaavan poikkeamispäätökset, suunnittelutarveratkaisut ja lohkomisluvat. Tässä tilaisuudessa meillä oli tavattavissa Pohjois-Espoon kaavoituksen asemakaava-insinööri Juha Miettinen. Leppävaaran alueella on useita eri vaiheissa olevia kaavoituskohteita, joista 3 on toistaiseksi seisahtunut. Näiden kohteiden jatkamisajankohta on toistaiseksi avoin. Valmisteluvaiheessa, eli kohteissa, joihin valmistellaan osallistumis- ja arviointisuunnitelma, eli OAS, sekä siihen liittyvät havainnollistavaa valmisteluaineistoa, on 8. OASissa kerrotaan, mihin kaavoitetaan, mitkä ovat kaavoituksen lähtökohdat ja tavoitteet, mitä ja miten suunnitellaan, miten kaavan vaikutuksia arvioidaan, miten kaavan vuorovaikutus järjestetään, miten kaavan valmistelu ja päätöksenteko etenevät, sekä ketkä asiantuntijat valmistelevat kyseistä kaavaa. Kaavaehdotusvaiheessa on 6 kaavaa. Olen tähän kohtaan niputtanut niin kaupunkisuunnittelulautakunnan nähtäville asettamat kaavaehdotukset, että sellaiset, joista vastaan valmistellaan ehdotusta. Eli kaikista ei ole vielä mahdollisuutta antaa prosessin mukaista muistutusta. Nyt nähtävillä on Leppävaaran kartano ja kohta nähtäville tulee Karamalmin rinteen kaavamuutos. Kaavaehdotuksessa suunnittelussa huomioidaan lähtökohdat, tavoitteet ja valmisteluvaiheessa, eli OASista saadut palautteet. Kaavamuutoksessa kuvataan, mihin tarkoituksiin suunnittelun eri osaajia voidaan käyttää, mihin ja miten paljon ja millä tavalla alueella voidaan rakentaa. Eli tässä ehdotusvaiheessa meillä on jo kaavakartta nähtävillä. Hyväksymiskäsittelyssä on tällä hetkellä alueeltamme 4 kaavakohdetta. Näiden kaavojen kohdalla solmitaan maankäyttösopimus kunnan ja yksityisen maanomistajan välillä. Sopimus tehdään aina silloin, kun vierellä
vireillä olevasta asemakaavasta tai asemakaavan muutoksesta seuraa maanomistajille merkittävää hyötyä. Maankäyttösopimukset perustuvat maankäyttö- ja rakennuslakiin. Viimeisenä listassa on Mäkkylänkujan kaavamuutos, jonka kaavan hyväksymispäätöksen Helsingin hallinto-oikeus kumosi kesäkuussa. Seuraavaksi esittelen muutamia tässä listatuista kaavoituskohteistamme. Luutnantinkuja. Tästä kohteesta on valmistelu OAS-vaiheessa. Kohde sijaitsee Perkkaalla Kehä 1 ja tulevan uuden päiväkodin välillä. Tänne tutkitaan toimistorakentamista. Koska alue sijaitsee aivan vilkasliikenteisen tien varrella, sinne ei voida sijoittaa ilmansaasteiden vaikutukselle erityisen herkkien kohteiden toimintoja. Tällaisia ovat muun muassa päiväkodit, leikkipuistot, kentät ja sairaalat. Tämän takia uusi päiväkoti sijoittuu riittävälle etäisyydelle tämän suunnittelualueen itäosaan. Inkerinsilta. Kaavamuutos on ehdotuksen suunnitteluvaiheessa. Kaavamuutosalue sijaitsee Perkkaalla radan eteläpuolella. Asemakaavan muutoksella järjestellään junaradan ja Perkkaan tien välissä sijaitsevan rakentamattoman liikerakennusten korttelialueen toimintoja uudestaan. Asemakaavan muutos mahdollistaa toimistojen, hotellin ja päivittäistavarakauppaan sijoittuminen alueelle. Tällä hetkellä alue on siis kaavoitettu liikerakennusten korttelialueeksi. Tässä on havainnekuva tulevasta keskuskävelyakselista. Leppävaaran kartanon kaavaehdotus on juuri nyt nähtävillä. Tämä kaavaehdotus käsittää sekä ensimmäisen asemakaavan että asemakaavan muutoksen. Kaavan tarkoituksena on mahdollistaa uusi kylämäinen pientaloalue Leppävaaran kartanon ja Rastaspuiston asuinalueen välille. Lisäksi ratsastuskoulun toimintaa mahdollistetaan asemakaavalla. Kaava-alueen pinta-ala on noin 9 hehtaaria ja kokonaiskerrosala noin 7300 kerrosneliötä. Muutoksen myötä alueen rakennusoikeus kasvaa noin 3600 kerrosneliötä, eli alueella on jo olemassa olevia rakennuksia. Tästä oli erillinen info- ja keskustelutilaisuus tämän asukastilaisuuden yhteydessä. Karamalmin rinne. Asemakaavan muutos mahdollistaa uuden asuinkerrostaloalueen rakentamisen nyt työpaikkakortteleiksi kaavoitetuksi, mutta pääasiassa rakentamattomaksi jääneelle alueelle. Kaava-alueen kokonaispinta on noin 26,6 hehtaaria. Alue liittyy kehittyvän kerran keskusta-alueeseen. Kaavamuutoksessa alueet muutetaan asuin- ja virkistysalueiksi. Kaupunkisuunnittelulautakunta hyväksyi Karamalmin rinteen kaavaehdotuksen nähtäville viime kokouksessaan ja nähtävillä oloaika on 16.10.–14.11. Tornihaukantien kaavamuutos sijoittuu Karakallioon. Kyseessä on täydennysrakentamiskohde. Kaavamuutoksen tavoitteena on mahdollistaa yhden uuden asuinkerrostalon ja pysäköintilaitoksen rakentaminen kerrostalokortteliin, jossa on jo 3 kerrostaloa. Kaikki pysäköinti sijoitetaan pysäköintirakennukseen. Tämä kaavamuutos on sopimusneuvotteluvaiheessa. Karapellon kaavamuutos sijaitsee Keran aseman pohjoispuolella. Keran asema näillä main. Ja tämähän on aikaisemmin mainitsemani Karamalmin rinteen kaavamuutoksen eteläpuolella. Radan eteläpuolella on jo lainvoiman saanut Keran kaava-alue.
Se on tässä havainnollistettu näillä vaaleilla rakennuksilla. Karapellon kaava-alueen koko on noin 32 hehtaaria ja alueelle mahdollistetaan asumista lähes 220 000 kerrosneliömetrin verran. Tämäkin kaava on sopimusneuvotteluvaiheessa. Leppävaaran aukion kaavamuutos oli alkujaan osa laajempaa Leppävaaran keskustan kaavamuutosta. Kaavamuutoksessa mahdollistetaan siis tässä kyseisessä uudisrakentamista bussiterminaalin päälle. Kyseessä on Sellon kauppakeskuksen laajennus. Laajennukseen tulisi muun muassa liike- ja palvelutiloja. Alapuolelle terminaalille muodostuu säältä suojattua odotustilaa. Lisäksi radan viereen mahdollistetaan pysäköintilaitos. Tämäkin kaavamuutos on sopimusneuvotteluvaiheessa. Kaavoitustyön ohessa asemakaavayksikössä tehdään myös erilaisia maankäytön tarkasteluja. Viherlaaksoon on laadittu kehittämisperiaatteet, koska alueen muutospaine on ollut suuri. Nämä pitkän tähtäimen suuntaviivoja antavat periaatteet on luotu yhteistyössä asukkaiden, yritysten edustajien ja muiden alueilla toimivien kanssa. Ne esitettiin kaupunkisuunnittelulautakunnalle 13.9. ja nämä periaatteet olivat nyt nähtävillä asukastilaisuudessa. Tässä diassa on esitettynä vain pääperiaatteet. Tarkemmat tulevat löytymään Viherlaakson kehittämisnettisivulta. Kiitos.